Kasvitiedon-hankkeen 4 säilyrehusadon korjuuwebinaariin. Minä olen Saku Jeppinen Proagria Itä-Suomesta ja toimin täällä eikö kuulu? Tämä on mutta ei kuulu. Kuuluu tänne. Hyvä juttu. Proagria Itä-Suomesta ja toimin täällä kasviasiantuntijana. No tähän alkuun vähän ohjelmaa ja aikataulua, eli aloitellaan tässä 12 aikaan ja ensimmäinen puheenvuoro meillä on Olli Fält Ilmajoelta tulee pitämään viljelijäpuheenvuoron ja siitä jatkaa sitten Markus Rytkönen Maaningalta myös viljelijäpuheenvuorona ja sen jälkeen sitten ruokinnan näkökulmasta Rantalan Jouni Rehuks Oyltä ja viimeiseksi sitten vielä Nurmikasvista meille kertoo Sari Perälä Maito-Suomelta ja Markku Niskanen Lukelta. Ja pyritään lopettelemaan tuossa noin 1:15. Ja esitysten välissä on varattu hetki aikaa kysymyksille, joko mikrofonia avaamalla tai sitten ihan chattiin kirjoittamalla. Ja jos näitä kysymyksiä rupeaa paljon tulemaan, niin myö kerää tänne ylös ja vastataan niihin sitten myöhemmin, jos ei kerätä kaikkia käymään. Mutta pitemmittä puheitta, niin voisin antaa puheenvuoro Fälti Ollille. No niin, terve kaikille. Korjata, täällä on velipojan nimi jäänyt ja väärinkirjoitettu sukunimi tälle Teamsiin, että en saanut korjattua tässä aikataulussa. Olko hot. Elikkä Fältin Olli Ilmajoelta ja yhdessä velipojan ja 2 serkun kanssa niin hoidetaan Alafossin maatalousyhtymää ja Vakka Oytä. Eli Vakka Oy perustettiin tuossa 2018. Yhteistyöhön Sedun ja Seamkin kanssa, että vuokrattiin koulun navetta siitä ja remontoitiin se sitten yhdelle robotille. Ja tuosta näköjään se puuttuu kototilan tiedot tuosta diasta, mutta tuossa on lyhkäisesti tuo Vakka Oy, niin samat tiedot sitten kotua, niin kotona on maidon tuotanto ja lihanaudan tuotanto ja 300 lypsylehmää ja karusellilypsy ja nuorikarja. Ja kotona on joku 8-10 henkilötyövuotta. Se on vähän hankalempi ynnätä yhteen, kun on paljon osa-aikaisia opiskelijoita sun muuta, jotka tekee. Kotona on keskituotos on 12 800 EKM, että toivottavasti tänä vuonna mennään sitten loppuvuodesta 13 ylitte. Ja kotona kasvatetaan vielä sitten tosiaan molempia navettojen sonnit teuraaksi, että hiehoiset ylimääräiset eläimet jatkaa yhteistyötilalla. Tässä on lyhkäisyydessä näistä molemmista tiloista. Seuraava dia voi laittaa sieltä. Ja peltoviljelystä meillä on viljeltävänä 370 hehtaaria, Nurmella noin 210 hehtaaria, josta sitten jäljellä olevasta alasta niin tähkimällä korjattavaa koko viljaa 150 hehtaaria oli tänä vuonna. Ja siitä kerätään myöskin sitten, eli tuon niin kuin korkeaan sänkeen suoraniittopäällä kerätty vehnä oli tänä vuonna, kaikki oli vehnällä, niin se on kerätty tähkimällä. Mä itse tykkään kutsua tähkimisestä enkä koko viljasta, niin pysyy vähän asiat erillänsä. Se on niin kuin tähkitty tosiaan se vehnä ensiksi ja sitten sinne jää se pitkä olki vielä, niin se on erikseen sitten kerätty silppurilla pois. Laitumia noin 5 hehtaaria ja maisemapeltoja muita kans 5 hehtaaria. Pääosin meillä on pellot, karkeaa hietaa, hienoa hietaa eri multavuuksilla. On pääosin niin kuin runsas multa-asia ja erittäin runsas multa-asia. Ja sitten on multamaita. Oikein jäykkiä maita meillä ei täällä Pohjanmaalla oikein olekaan. Meillä päin. pH on siinä 6,5 paikkeilla keskimäärin lohkoilla. Ja vuosittain tilalle ostetaan viljaa noin 700 tonnia, riippuen vähän vuodesta. Tuokin luku tulee muuttumaan tämän myötä, kun on siirrytty tähän 4 korjuuseen ja tuohon tähkittyyn rehuun sitten. Joo, voi vaihtaa dia. Ja peltotöistä sen verran, että on oma ajosilppuriketju. Ja silppuriin on sitten suoraniittopää ja jymämurskain. Ja sitten rehuntekoketjussa on muutama ulkopuolinen traktori.
traktorikuskeineen ja kärryjä sitten ajamassa ja ulkopuolista työvoimaa sitten muuten siinä käytettävissä. Että muuten koko ketju itsellä että silppuri, niittokone ja pöyhi ja karhotin on itsellä. Että välillä niitä riippuu jonkun pöyhimien edeskin, että onko siinä oma kone vai sitten naapuriurakoottian kone siinä vuokrattuna. Että hyvin vaihtelua, mikä on tarve milloinkin. Että melkein enimmillään se on 6 kärryä ajamassa väliä, kun ajetaan tuolta 12 kilometrin päästä. Siellä on kauimmaiset lohkot. Ja mitä hommia meillä on ulkoistettu, niin kasvinsuolainen ruiskutukset, lietteen levitykset, keväällä vetoletku ja sitten kesällä ja syksyllä on nyt toista vuotta itse kulkeva lietevaunu tuosta Kauhajoelta urakoottia tulee. Ja kaikki lietteen siirrot tapahtuu kuorma-autolla kautta rekalle, niin se on aika paljon tehostanut tätä lieten logistiikkaa tässä. Voi vaihtaa diaa taas. Ja peltoviljelyyn tavoitteena on maksimoida kotoisen energia- ja valkuaisen tuotanto. Nurmen korjuu on selvästi aikaistunut tuon 4 viikon kierron myötä. Ja tuossa on sitten, mitä meillä tavoitellaan rehusta. Eli aina olisi vähintään ainakin se 700 olisi se V-arvo. Ja energia siinä saisi olla reippaasti tällä taktiikalla tehtynä. Ja puitua ei tarvitsisi olla, saisi olla mieluummin ehkä lähemmäs 400 kubiittasta. Ja sitten mistä se kuitu tulee sitten ruokintaan, niin se tulee sitä tähkitystä rehusta. Että siinä on jo osa siitä kuidusta ja sitten myöskin siitä oljesta sitten, mitä on kerätty sillä niittokoneella ja karhoottimen ja silppurin kanssa sitten myöhemmin. Ja tuosta viljasta, että se on aikaistunut, kun on ennen ollut omat viljat on kerätty puimurilla murskeviljaksi, niin tämä on vielä aikaistanut pikkasen sitä korjuuta ja se on aika nopeita päiviä pitkiä, tai paljon saa hehtaaria päivässä aikahan, kun kerää tällä tavalla. Ja tosiaan se on aikaistanut pikkasen niitä puintia. Ja ostorehujen määrää tietysti pyritään vähentämään, että olisi mahdollisimman paljon kototilalta sitten noita rehuja, energiaa ja valkuaista käytettävissä. Voi vaihtaa diaa. Ja nurmikiertoa on lyhennetty tämän myötä ja muutenkin vähän muutaman vuoden tulkinnan jälkeen, niin että on suojavilja ja sitten on ollut 4 vuotta, niin nyt se on lyhennetty 3 vuoteen. Että kyllä se pakkaa se 4. vuoden nurmi yleensäkin olla sitten heikompi, vaikka toisen vuoden keväällä täydennetään sitten tuo 10 kiloa läpi asti sitten jokaiselle toisen vuoden nurmelle. Välillä oltiin vähän, tuli joku 3,5 vuoden kierto, tuli reippaasti varaa niitä 4. vuoden nurmia jo etukäteen kynniskellä, jos nähdään tarpeelliseksi. Ja säilönnästä, niin kaikki on nyt mennyt laakasiiloihin. Nyt tänä vuonna tuossa tehtiin asfalttikenttää jalottelutarhoja varten, niin sinne tehtiin nyt sitten aumojakin myöskin, että ei tarvinnut vielä täksi vuodeksi tehdä noita laakasiiloja lisää, että sai nyt vähän haarukoida, että kuinka tällä tavalla tulee mitäkin rehuja, niin saa nyt ensi kesänä sitten rakentaa laakasiiloja. Ja pääosin säilöntään on käytetty IV2 ja sitten kuiville kelille on varattu S, että on sitä propiinihappoa myös mukana. Ja tähkitty koko vilja ja olki on säilytty tuolla IV-vialla. Jatkossa on tarkoitus koittaa noille säilyrehuille myöskin sitten biologisia säilöntäaineita, että tuo kuiva-aineen hallinta on paljon helpompaa tässä 4 sadossa kuin 3 sadolla, kun ei tule sellaisia yllättäviä tilanteita, että joku 24 vuoden kakkossato, kun oli kosteat kelit ja rehua tuli paljon, niin ei sitä tahtonut saada millään kuivaksi, vaikka 2 kertaan pöyhittiinkin. Niin olisi vähän enemmän mahdollisuuksia tulla biologisille säilöntäaineille, niin kun se kuiva-aineen hallinta on mielestäni kyllä paremmin hallittavissa. Ja sitten voi vaihtaa diaa. Tuossa on karki- ja typpilannoituksen jako ja keväällä tosiaan mennään lietteen kanssa vetoletkulla joka lohkolla, minkä on järkevä ajaa. Että käytännössä se tarkoittaa sitä, että lohko koko täyttyy tai 100 kerralla yhdellä pysähdyksellä niin tarpeeksi lietettä leviälle, niin sitä menee noin 130 hehtaarille. Ja kevään lietestä typpi huomioidaan osittain myös kakkosradan lannoituksessa, ettei turhaan oteta sitä ykkössadon lannoituksesta liikaa pois sen lietteen typestä ajatellen, vaan huomioidaan sitä myöskin tuolla kakkosella. Melkein se on, että suurin osakin jopa siitä huomioidaan vasta kakkosella, että
varmistetaan sillä se ykkössadon riittävä lannoitus. Ja lietteet täydennetään typpilannoitteilla ja sitten lohkot keväällä, mihinkä ei mene lietettä, niin niille sitten NPK-lannos. Ja sitten kesällä lietettä, niille lohkoille, mihinkä keväällä ei mennyt vielä, ja niitä sitten typellä täydennellään. Ja myöskin ne lohkot, mitkä sai keväällä lietettä, niin saa kesällä sitten molemmille sadoille. On pelkkää typpilannosta. Ja 4. sadolla sitten on laitettu NK-lannosta. Että ennen laitettiin 3. sadolle NK-lannosta ja nyt sitten se on siirretty tuonne 4. sadolle. Kaliumia sen verran ajatuksi. Itse on antanut itteni ymmärtää, että se 4. sato hyötyisi ja talvehtiminen siitä kaliumin lannoituksesta. Ja ei olisi ainakaan sitten ensi vuoden kevätsadolta sitten pois. Voi vaihtaa diaa taas. Ja tuossa on nyt mitä tänä vuonna oli nuo korjuajankohdat, että ensimmäinen sato oli tuossa kesäkuun ekan viikon jälkeen ja toinen sato. Sitten on oikeastaan menty eteenpäin kuukauden välein nuo päärehusadot korjaten. 3. sato olisi saanut tehdä 3 viikon välillä 2. satohon, koska silloin 2. sadon jälkeen ei tullut pisaraakaan vettä ennen kuin sitten tehtiin tuo 3. sato, niin se aika lailla vanhennutti sitä rehua. Vähän niin kuin itsekin oikein yllättyy siitä, että kuinka se niinkin äkkiä meni. Mutta sen olisi tehnyt ehkä aikaisemmin, jos pitää kesän rehuja katsoa. Ja sitten tosiaan tuo koko vilja, mikä korjattiin tähkimällä, niin se oli tuossa elokuun puolenvälin paikkeilla. Siinä oli paljon kyllä harjoittelua sen suoraniittopaan kanssa ja sitten tehtiin koko viljat laitettiin pääosin noihin murskeviljasiiloihin, niin niitä sai olla sitten koko ajan peittelemässä. Ja se oli aina sitten seuraavan aamun aloituksesta pois, kun sama porukka ne peitteli, kun mikä keräskin. Niin luulen, että tuosta saisi 4-5 päivää nipistettyä tuon 150 hehtaarin korjuun meidän alueella tuossa. Ja sitten se koko viljan olki kerättiin sitten elokuun lopussa. Tosiaan niitettiin ja karhoitettiin ja sitten silppurilla kärryyn ja siilohon se ja sitten siihen päälle kerättiin vielä niin kuin vähän vanhaksi jätettyä lopetettavista nurmista, niin 3. satua, niin sai sinne vihriää kostiempaa massaa päälle, mikä oli sitten helppo tiivistää sinne, niin saa pinnan pysymään paremmin hyvä. Ja 4. sato tosiaan meni tuonne syyskuun vähän ennen puolta väliin. Joo, voi vaihtaa taas. Tuossa on rehunäytteitä nyt kuluvalta kesältä. Vasemmalla on ensiksi 4. sato, sitten 3. sato toinen ja 1. sato. Sato siinä. Ykkössadolla se tuli vähän kostiana, niin kuin aina sattuu, niin vettä tuli vaikka ei ollenkaan oltu luvattu ja pöyhintä oltiin justiin vaihdettu talvella, mutta uusi ei ollut kerennyt tulla, niin sen kanssa meinasi jäädä vähän jalkoihin. Niin tavoitteena on kuiva-aine, että se olisi aina se päälle 300 reilusti, että joku 350 olisi hyvä, niin ei tulisi puristenestettä enää yhtään. Että se on aina kumminkin pois siitä rehun sitten ravinteista, kun sitä puristenestettä tulee. Onko näistä näytteistä kenelläkään kysyttävää? Joo. Voi vaihtaa diaa sitten. Ja tuossa on sitten niistä olkirehusta ja tähkärehusta analyysit. Ja taisin olla hetken aikaa siinä kerkiä kaikki katsoa. Hokasin just että mulla on unohtanut kylvösiemenet laittaa tähän ollenkaan. Mä voin katsoa tuosta sähköpostista. Perustamisseoksessa meillä on timoteita 40 pinnaa, dorotyö sitten nuuttia 20 pinnaa, sitten nurminataa on 11%, ruokonataa on
ja englanninraiheinää 15%. Sitten on puna- ja valko- ja alsikääpila on sitten yhteensä 5%. Mä voin laittaa vaikka tuon chattiin vielä nuo määrät, niin jää vähän fiksummin talteen. Ja täydennysseos on sitten samoilla timoteilla ja englanninraiheinä ja valkoapila. Ja sitten omaa pohdintaa tästä aiheesta, niin 4 korjuuseen on siirrytty muiden viljelijöiden hyvien kokemuksien perusteella. Mun mielestä pitää aina katsoa malleja, niiltä on parempi tuotos kuin itsellä ja pyrkiä sitten katsomaan, että mitä ne tekee eri lailla. Ja siinä on ollut kyllä hyviä nuo maitoyrittäjän kokemuskornerit ja sieltä sitten onkin Alvinkilta ja Kantoniemeltä onkin nimenomaan saanut paljon tietoa tästä 4 korjuusta itse. Ja sitten mitä hyvää tässä on omasta mielestä, niin tuotos on pikkasen parantunut toki muutamalla litralla kesästä, mutta nyt mennään aika pienellä dimmillä, että 160 on nyt dimmi, että se pikkasen tietysti omaltansa nostaa, mutta niin kuin tämä maidon tuotanto, niin aina on hankala sanoa, että mikä johtuu suoraan mistäkin, että kyllä mä sanon, että pitää mennä koko tuo talviruokintakausi tästä läpi, että pystyy kunnolla sitten analysoimaan, että paljonko se on oikeasti vaikuttanut tuotokseen. Nyt mennään vielä sitten pikkasen on ylivuotista märkää kolmossatua, pyytetään pois, että se vähän osaltansa vaikuttaa varmaan myös vielä negatiivisesti. Viljankorjuu on yksinkertaistunut kautta tehostunut, ja kyllä tuolla pitäisi pystyä se 35 hehtaaria keräämään helpostikin päivässä tuolla silppurilla tavaraa. Ja sitten isompia käyttöaste noille pakollisille koneille, että saa silppurille ja niittokoneille ja karhoittimille isomman käyttöasteen ja saa puimurin myydä pois, että ei jää enää oikein puita vasta itselle ollenkaan. Ja nurmen korjuajankohta ei ole niin tarkka kuin mitä sitten ehkä 300, kun käytännössä tuo rehu ei voi olla liian nuorta. Ainut siinä typpi, mitä voi sitten rehuanalyysissa olla, niin se ei saa tietenkään olla liian korkea, mutta muuten niin kuin olen ymmärtänyt, että liian nuorena tätä ei voi tehdä, niin pystyy paremmin katsoa sen sopivan kelin mukaan, koska tehdään rehut. Ja sitten on helpompi löytää se 3 kuin 4 päivän poutejakso, mikä meillä menee tuossa niiton kanssa keskimäärin nyt korjuuseen, niin se on helpompi löytää se lyhyempi ajanjakso useammin kesässä kuin mitä sitten pitempiä ja harvemmin. Ja huono on tietysti se, että korjuukertoja on enemmän, mutta korjuajat on lyhyempiä. Näkin, että muutama kysymys tullut. Joo, voit lukea vaikka itse suoraan sieltä niitä. Joo. Miksi tähkiminen erikseen ja sitten miten aiemmin on tehty? Aloitetaan siitä, että aiemmin on tehty perustettavat nurmet on ollut ruisvehnällä ja ne on kerätty sitten niin kuin niittokoneella ja karhoittimella ja silppurilla, mutta ne on pääosin mennyt sitten nuorkarjaruokintaan kautta umpilehmille se rehu. Ja sitten suoraan niiden pääonnostettuna käytettynä, että siinä ei hirveän korkealta tipu, vaikka tämä homma ei toimisikaan näin. Ja sitten että miksi erikseen tähkä, niin sillä pystytään määrittelemään tai niin kuin säätelemään sitä kuidun määrää siinä tähkärehussa. Että jos sä kerät sen koko viljana, niin sitten se on se kaikki kuitu on siellä mukana valmiiksi. Että sitten tavallaan se on sitten viljan kautta, millä sitä täydennetään, niin pystytään niin kuin erikseen ottamaan se tähkä ja sitten sen kuidun määrää säätelemään sillä olkirehulla sitten lisäksi. Ja siitä on myös niin kuin muilta tiloilta kokemuksia, että tuotosvaste on niin kuin jotenkin parempi, että kun se on se tähkätavara niin kuin omanansa ja sitten olki omanansa verrattuna sitten, että olisi pelkkä koko vilja. Että meilläkin syötettiin tuossa auma, mihin oli, ensiksi kerättiin päisteitä maata myöten ja sitten muutama lakopelto kerättiin suoraniitto päällä, niin niistä oli sitten oma siilo, mihin on sitten pelkkää sitä, tai varsinaisesti niin kokonaista koko viljaa. Niin kyllä se nyt tuntuu, että tuo ruokinta toimii ainakin maitoa on tullut enemmän, kun se on ollut tuolla tähkärehulla nyt sitten, vaikka muuten on rehu pysynyt samana. Tuotannon kustannusta en ole itse laskenut, että mä oon toisaalta laiska, että mä oon ajatellut, että tilat, mitkä tiedän, että laskee paljon ja sitten muuten tosi paljon tekee ruokinnan suunnittelua itse ja muuta, niin että ne on laskenut sen kannattavaksi, niin mä ajattelin, mun tarvitse pyörää keksiä uudestaan. Ja sitten kun konekanta on itsellä, että ei ole esimerkiksi hehtaariperusteista
urakoottialle ei makseta mistään hehtaariperusteisesti, niin se alentaa tätä niin kuin kynnystä lähteä tähän. Ja sitten kumminkin, että niittokone, pöyhi ja karhotin ajaa hehtaareita, mutta sitten taas silppuri ja siilokoneet ja välinäjät kaikki muut ajaa tonneja loppujen lopuksi kumminkin. Että, joo, koululla on se yksi robotti, niin kyllä siellä on samana pysynyt nuo kierrot. Että tietysti sillä kuidulla sitten säädellään, että se ei mene liian jäykäksi se tavara. Ulkoa en muista, paljonko tulee lehmien nappeeseen tavaroita, mä voin katsoa sen tuosta. Serkku tekee meillä pääosin nappeet, niin mulla ei ole sellaista näppituntumaa tuosta. Mä voin sen katsoa ja kirjoittaa tuonne chattiin kanssa. Ja sitten kokonaissadon määrästä, niin en osaa sanoa, kun 3 vai 4 satoa, niin mitä se massan ero on. Tänä vuonna on kaikki punnittu nyt ajoneuvovaalla, mutta ne ei ole vielä räknätty ne läpitte, mutta muutotuntumalla sanoisin, että ei se nyt ainakaan pienempi ole, että tarpeeksi pitkään sänkeen, kun se vaan maltaa niittää, niin se lähtee kyllä tosi nopeaan kasvuun sitten uudestaansa. Ja ei jää sellaista, että joku monena vuonna joku kakkossato, jos kelit ei olekaan hyvät, niin se on aika ruskeaa juuresta heinä sitten jo siinä kohtaa, niin ei se ainakaan siinä hirveässä kasvutahdissa ole siinä kohtaa mun mielestä se heinä. Niin. Onko muita kysymyksiä? Jos ei tässä vaiheessa nyt tule kysymyksiä, niin voi tuonne chattiin. No sieltä tuli vielä yksi. Niin. Kyllä se on yli 10 senttiä, melkein niin korkealle kuin se vaan pystyy, että mieluummin 15 kuin 10, niin kuin jos meinataan sängin pituudella niin kuin heinän sängin pituutta, niin kyllä se mahdollisimman paljon, että se vaan vielä tulee tavara sieltä pois. Jos on laos ollut peltoa, niin sitten tietysti voi olla, että pitää vähän laskea. Ja tuolla aikaisemmin oli, että kun korjumäärät on lisääntynyt ja tamppausta tulee enemmän, niin en mä kyllä sanoisi, että sitä... Nyt oli toki hyvä parempi vuosi kuin mitä edelliset. Että nyt oli täällä aika kuivaa kyllä läpi kesän verrattuna vaikka 2 edelliseen vuoteen. Ja joo. Ja tietysti kärryt sieltä ajaa kumminkin niitä tonneja pois, että silppuri siellä ja niittokone ja karhotin pyörii tavallaan ylimääräiset kerrat. Tähkärehusta oli analyysi tuossa. Mennään vähän taaksepäin. Löytyy tallenteesta sitten, oli siinä mihin oli tähkärehun korjusta, niin se oli kolmanneksi viimeinen dia, niin siellä oli nimellä V-tähkä, niin ne on niitä vehnän tähkiä. Siinä oli olkirehusta oli myös analyysi siinä. Ja sitten tuolla aluksi se näytti kyllä, että kuinkahan tuon perustettavien nurmien käy tuossa, kun se poljetaan paljon tuonne, kun sitä suoraniitto päällä kerätään, niin sitten se olki myöhemmin, mutta kyllä se niin kuin yhtäkkiä sanoi sitä vähintään yhtä hyvin kuin tuosta ruisvehnästä, mikä on taas ollut jo monena vuonna itsellä millä on korjattu, niin kyllä se syksyllä vaan sitten tasoittuu siitä, kun saa sen olkimassan kerättyä sillä pois. Että silloin on hirvitty suoraan sanottuna kyllä, kun kerättiin ne tähkätavarat ensiksi pois. Mutta lakoon sitä ei kyllä saa päästä, että se on tosi hankala kerätä tuolla suoraniitto päällä sitten fiksusti pois, että tarpeeksi jarrua ja tarpeeksi pieni kylvötiheys sitten siinä. Jes, kiitoksia kattavasta esityksestä ja kysymyksiä varmaan voi tuonne chattiin laatella ja me mitä vastaillaan tässä esityksiä edetessä. Ja seuraavaksi olisi Markus Rytkönen Kuikkalahti Deiristä ja on Markuskin linjoilla, niin voidaan hypätä seuraavaan. Joo, kuuluuko? Hyvin kuuluu. Hyvä. Käytän tuossa kameraa päälle, että tämmöinen karvaturpa esittää teille. Minun puolesta voit laittaa ensimmäisen dian sitten päälle.
Joo, tosiaan Rytkönen Markus Maaningalta ja Kuopiotahan me nykyään ollaan. Ja, tämä vuosi on tehty 4 säilörehua. Mulla ei ainakaan diaa vielä näe, mutta sen kummemmin kyllä. Nyt pitäisi näkyä. Joo, taitaa olla keskellä jossain dia-esitystä menossa. Siitä. Joo, siinä on tämänhetkinen tuotantorakennukset ja siilot näkyy siinä maidon tuotannon osalta. Ja seuraava dia Botsman. Joo, meillä on tosiaan noin 240 lehmää. Lypsyssä on 190-200 lehmää. EKM on 200 tonnia. Ja vasikat on ollut vierihoidossa nyt reilu 2 vuotta. Se vähän laskee EKM jonnin verran. Ja 3 robotilla muuten lypsetään maijat. Ja työntekijöistä silleen, että käytännössä 2 työntekijää koko ajan niin kuin on navetalla ja niin kuin palkkatyöläisiä ja 1 toiminimihenkilö on sitten lisäksi niin kuin jatkuva työssä. Ja sitten oma poika on kesäsesongissa mukana tässä ja sitten niin kääritään, jos ajettaa lisää vuoroja tai jotain muuta, niin yötä tai päivää enemmän, niin sitten kääritään heittomiehiä, niitä on tarjolla kohtuu hyvin tällä alueella. Ja siinä lyhykäisyydessä. Seuraava dia. Joo, viljelykasvina meillä on syysruisvehnää oli nyt ja rehuohraa, kauraa ja seoskasvustoa ja nurmea ja laidunta. Maalajeja oikeastaan on niin kuin sillä lailla käytännössä, että ne vaihtelee ihan melkein jokaista maalajia löytyy, paitsi savimaita ei täällä ole niin kuin Pohjois-Savossa. Ja siinä on sitten nurmi säilörehusta, tämän nurmen mitenkä perustetaan ja se on timootteen suhteet, niin pikkusen vaihtuu, mutta se on noin 60% ja sitten pääsääntöisesti nurminata ja sitten tuo raaheinä niin on pääsääntöisenä ja ruokanataa laitetaan sitten vaan just sen verran, että tähdetään syvään juuri se kasvin nuo vaatimukset. Ja suojaviljalla joko puintiin tai tähkärehu alla perustetaan ja nurmi kylvetään sitten niin kuin takaperäkoneella kylvetään vilja, niin käytännössä se puolet siitä siemenmäärästä kylvetään siinä vaiheessa ja puolet jyrätessä ja se on minun mielestä aika hyvin toiminut ja sitä kautta ollaan myös ennen käytettiin 30-35 kiloa hehtaarille siementä, mutta tällä systeemillä niin ollaan pystytty leikkaamaan 10 kiloa poikkeen ja se ei ole käytännössä missään näkynyt. Ja paikkauskylvöä ei suoriteta, ennen suoritettiin, en nähnyt mitään hyötyä siitä, mutta ennemmin se 10 kiloa voi pistää vaikka kylvöä vaikka syksyllä lisää sinne, jos siltä tuntuu, että se on niin jotenkin harvaksi jäänyt siinä tähkärehun ajuu kohdalla tai sitten puidessa. Seuraava. Säilörehun korjuu tapahtuu sitten niin 3 tilan yhteistyökoneilla ja jokaiselta tilalta tullut koneita, traktoreita ja muuta, mutta karhottimet ja niittokoneet ja pöyhimet ja silippurit ja kärrit on niin kuin kaikkien yhteisomistuksessa tietyllä suhteella jaettuna. Sitten lisäksi 1 urakoitsija ja meidän kärriä ja 1 tulee sitten
omalla traktorilla ja kärrillä ajamaan. Ja semmoinen 6 kärriä on enimmillään, että me ajetaan 20 kilometristä suurin piirtein semmoista. Että vaihtelevasti on niitä peltoja ympäri. Siinä on paikallisen baarin pihassa, niin on kärren kesässä aina käyty porukalla syömässäkin. Aina muuta tilalla yleensä aina syyvään, kyllä missä tehdään, mutta joskus on semmoinen, että rauvat on lähtenyt rimpsalle, niin pitänyt käydä baarissakin syömässä. Se on. Joo, tämmöinen strategia luotiin tuossa 4 säälärehun korjuun suhteen. Eli ensimmäisen säälärehun korjuun ajankohta määritetään korjuuaikanäytteillä käytännössä. Ja se pyritään pitämään sillä noin 7,2 D-arvolla. Ja seuraavan sadot 4 viikon katkaisu välillä riippuen kelistä. Että jos on tosiaan tosi kuivaa esimerkiksi, niin kuin aika usein täällä on monestikin niin kuin 1 ja 2 välissä ollut, niin silloin sitä voi lyhentää. Mutta vesisatteella ei tehdä, että käytännössä siinä se antaa sitten pelivaraa vaikka viivästyttää sitä viikolla, jos niin oikein näyttää se tilanne, että koko ajan sitä seurataan sitä keliä käytännössä. Ja korjuu pyritään pitämään, että se on 24 tunnin sisällä niitosta. Ja siinä vaiheessa niin kuin käytännössä rupeaa kaikki bakteerit ja muut sienet rupeaa enemmän kasvamaan siellä niitetyssä heinässä. Ja sitten säälärehua tiivistetään ihan sama tulko se sinne vaikka kuormatuntiin, mutta tietyllä tavalla niin kuin ajatuksena, niin siellä on 2 konetta aina tiivistämässä sitä penkkaa. Sinne ei jää niin kuin yhtään semmoista, että sitten välillä kun sitä tulee rehua, niin välillä saattaa tulla se 6 kärriä ihan letkaa ja sitten saattaa olla vaikka puoli tuntia taukoa, että ei tule sitä rehua. Niin siitä huolimatta jokaisen kuorman välillä pitää saada se polettua ja mahdollisimman pitkälle matkalle levitettyä ne kerrokset. Ja säilöntäaineet valitaan niin kuin kuiva-aineen mukaan. En muista, oliko siinä diassa seuraavassa muuten sitä kerrottu, että miten se valitaan. Saattaa ollakin. Ei tainnut olla. Mutta mäpä kerron sen. Säilöntäaine kuiva-aine mukaan valitaan, niin alle 30 kuiva-aineprosenttia, jos on, niin käytetään happoa. 30-40 kuiva-aineprosenttia, niin käytetään biologista. Ja jos on yli 40, niin sitten laitetaan vielä elintarvikesuolaa siihen. Taisi olla kaliumusorbaatti, taisi olla viimeksi, mitä oli käytössä. Ja sitä myös käytetään sitten tähän tähkärehuun ja murskeviljan säilymiseen sen maitohapon lisäksi. Ne niin kuin käytännössä estää niitä, tai estää homeiden ja muiden kasvua siinä. Ja se nyt on ollut muutaman vuoden tämä systeemi toiminnassa, olisiko varmaan joku 4 vuotta ollut. Se on meidän mielestä ollut se paras vaihtoehto. Ja happoa käytännössä ei ole käytetty, edes tänä kesänä ei käytetty ollenkaan. Ja pyritään mahdollisimman minimaalisesti sitä käyttämään. Sitä on ei oikeastaan sen huonouden takia eikä muu, vaan se, että se hiastaa aivan hirveästi sitä korjuuta. Konttia pitää vaihtaa aivan välittömästi koko ajan. Ja sitten meillä on muutama tapaturma sattunut siinä happojen kanssa. Kesällä kuumalle, jos se hapon kanssa tullaan, niin siihen tullaan äkkiä. Yhden kerran velin poika oli, niin se sai happoa käsivarsille ja muille, vaikka pystyttiin saman tien huuhtamaan poikki, niin siitä huolimatta niin 2 kuukautta sairaslomaa, koska ei jänteet meinannut pysyä nahkan sisällä. Niin se on aika
aika vaarallista tavaraa kesähelteellä ja se on pyritty minimoimaan. Sitten käytetään reunamuovia, happikalvoa päällä. Yleensä vielä se happikalvo on joku muovi, mikä on happiin läpäisykyky mahdollisimman matala ja sen päällä on vielä aika usein ollut vielä sitten joku halvempi muovi päällä ja sitten lintuverkot siihen päälle. Siitä johtuu, että lintuverkot ei aina ole ihan ehjiä, niin ja meillä on lintupaine kohtuu kovaa. Ja sitten säilörehusta pyritään ottamaan raaka-analyysiä 3 per siilo ja sitten joka lohkolta käytännössä 1 kärri käypi vaakalla tai lohkokokonaisuuksilta, no olisiko joku noin 10 hehtaarin välein käypi 1 kärri vaakan läpi ja jo meillä ajoneuvon vaaka ollut semmoinen 12 vuotta, jonka läpi on ajettu kaikki rehut. Mutta tämä on oikeastaan sen takia nykyään vaan, että sillä käytännössä kalibroidaan sitten silippurin mittaria ja silippuri tekee sitten piirtää satokartat. Mutta se, että se pysyisi se silippurin mittari ihan jikissä sen mahdollisimman tarkkaan. Seuraava dia. Siinä on vähän kalustoa ja tosiaan siellä on eri vetäjiä eri kalustoissa ja ne vaihtuu aina vähän milloin mitenkin, aina järkevin tehdään aina niin kuin seuraava dia. Ja aina vaan seuraava. No miksi näin tehdään 400? Semmoinen kysymys oli se asetettu ja lähinnä kaikki on alkanut siitä, että no meillä on tehty varmaan 35 vuotta ennen minun isän nytkin, niin tehtiin 3 säilörehua ja aina kun ne oli niin kuin D-arvoltaan päälle 700 niin kuin D-arvot, niin aina on paljon helpompi lypsästä maitoa minun mielestä lehmästä ja sen takia siinä nyt lehmän kuva on, että lehmien takia ja ei se lehmäkään syö tuolta laitumelta, niin ei se syö sitä koko kortta. Kyllä se syö sitä D-arvolta yli 700 heinää. Ei se syö sitä sänkeä sieltä eikä mitään muuta semmoista. Tai sitten sillä on joku ongelma jo siinä vaiheessa. Ja lähinnä se, että ennen se riitti se 300 ja päästiin siihen D-arvoon. Ja sitten se näiden kesien, lämpimien kesien suhteessa on ruvennut menemään niin kuin hankalemmaksi. Että 200 tahtoo ainakin helposti painua heti alle 700 ja se käytännössä aikaistettiin siihen 4 viikkoon, tehtiin tuossa 4-5 vuotta sillä lailla, että pikkukakkosta tehtiin ja silloin se kohtuu hyvin onnistui, jos se oli lyhyt se väli, mutta sitten tahtoo tulla se ongelmaksi, että 300 pitäisi kuitenkin kerätä jossain vaiheessa, että sen D-arvo ei painus hirveän alas. Ja sitten ruvetaan painimaan siinä vaiheessa sitten, että jääpi aika paljon peltoon syksyllä sitten sitä heinää, joka sitten pitäisi keväällä harata tai sitten syksyllä jollain niittää sinne juureen ja muuta. Ja minun ideologia ei oikein kelpaa se, että sitä niitettäisiin sinne lannoitteeksi, vaan pyritään korjaamaan ne poikki, ne rehut sieltä, mitä sinne kasvatetaan. Ja semmoinen on se tilanne. Siinä on 25 vuotta, 100, 200, 300, 400 ja karkkerehut ja tähkärehut ja ohrat ja hernevehnät. Ja tosiaan tähkärehuksi ajettiin hernevehnää ja ohraa. Ja siellä on satotasot kuiva-ainetta per hehtaari ja T-arvo keskiarvona siitä sadosta. Ja ykkössadosta voin sanoa sen verran, että tuo
on nyt satoa ilmoitettu semmoisilta kohdilta, jotka eivät ole hanhet syöneet. Että meillä niin kuin ekassa sadosta niin hanhet söi niin 60 hehtaaria, että siitä otettiin jonne verran takkiin. Että siitä tulee käytännössä niitä hanhialueilta, missä on niin koko kesäaikana, kun nyt laskeskelin noita ja katsoin niitä, niin se on tulee satoa tippunut niillä alueilla, niin noin 1000 kuiva-aine tai niin kuin tonnin verran kuiva-ainetta per hehtaari. Ja mutta niiltä, mistä oli hanhet syöneet, niin sitten niiltä alueilta näytti olevan, että kakkossadossa oli vähän parempi sitten sato niiltä alueilta kuitenkin. Ja totta kai ne on tietysti parempia lohkoja, missä ne hanhet tykkää syödä, että tiedä vaikka minkälainen sato olisi saatu aikaiseksi. Eli tuostahan tulee noin karkeasti, niin pikkusen päälle 9 tonnia kuiva-ainetta per hehtaari. Ja nyt kun on mitattu se noin reilu 10 vuotta, niin se on meillä ollut 9 tonnin molemmin puoli, riippuen kuivuudesta ja monesta muusta asiasta. Että käytännössä tänä vuonna vaan niin kuin D-arvoa saatiin huomattavasti paljon parempaan kuin edellisen 4-5 vuoteen kaikilta säilärehuilta. Ja pähkärehusta sen verran, että nimenomaan kerätään sillä lailla samalla lailla kuin edellisellekin tilalla, että pyritään keräämään sitä tähkää vaan pelkästään siltä ja erikseen niitetään sitten ne oleet. Ja siinä on syy ruokinnallisesti se, että voitaisiin ajaa se kokonaankin se olokia sinne näin, mutta se oloki kun ajetaan tuohon tai tuo tähkärehu kun ajetaan, niin se on kosteita. Ja vaikka siinä on sitä kuitua siinä säilärehussa, mitä siinä voisi siinä tähkärehussa olla huomattavasti enemmänkin, että me on niin kuin lisätty sitten. Taikka sitten kun vaihdetaan diaa, niin sitä näkee oikeastaan paremmin. Siinä on appeen komponentit tällä hetkellä. Ja siellä on tähkärehua, pähkämössöksi sanotaan meille sitä, niin siinä ei tule tarpeeksi sitä kuitua, ja se on vääränlaista minun mielestä se kuitu. Että se on niin kuin paperilla, siinä on sitä kuitua, mutta se ei ole semmoista pistelevää kuivakkaa kuitua, mitä siihen itse haetaan. Niin sen takia pitäisi kuiturehu olla erikseen, jolla optimoidaan se kuidun määrä siinä. Että se ei ole valmiiksi vettynyttä se kuitu siinä happessa. Et meillä käytetään tällä hetkellä umpirehua ja karkkena, eli siinä heinäkuun loppupuolella korjattua säilärehua umpparit syöpi, niin se on niin tikkusta, että sillä saadaan helposti se kuitu lisää sinne lisätty. Ja murskeviljana tällä hetkellä on, niin siinä on ruisvehnää puolet ja puolet ohraa, ja tähkärehu on pelkkää ohraa, ja tähkärehun tärkkelyspitoisuus on, oliko 300 ja vähän päällä. No tässä oikeastaan on, niin kuin mitä minä haluan kertoa, että oikeastaan enemmänkin, että kyselkää enemmän ja niin voin kertoa, mitä on niin kuin semmoista. Hyvä juttu ja kiitos Markukselle esityksestä. Ja on tullutkin chattiin muutama kysymys. Arja on itse asiassa laittanut 2 kysymystä, että hanhet ei aiheuta hygienia-ongelmaa vähän niin kuin kysymyksenä, että onko kokemusta, että aiheuttaisiko ne hygienia-ongelmaa? No en tiedä, helvetisti ne paskantaa ainakin. Niin. Siitä voi jokainen päätellä. Ja toinen kysymys on sitten, että miten herne toimii tähkä- ja olkirehussa?
sitä tässä innolla odotellaan. Toivotaan, että se toimii mahdollisimman hyvin. Että ideologiahan olisi siinä herneet käytössä, että tuossa ruokinnassa, niin kun katsoo tätä ruokintaa, niin rypsiä mennään aika tapaakasti, vaikka ykkössäilyrehun raakavalakkoinen 165 on, niin rypsiä mennään aika paljon. Että sitä kun tuossa ei ole tuossa tähkärehussa sitä valakkuosta, niin se niinku käytännössä alentaa tai niinku lisää sitä rypsin määrää ja henkilökohtainen tavoite olisi ainakin pysyä sillä 3,3 ja 3,5 välissä rypsin puolesta. Niin sitä on just tässä niinku innolla odotetaan, että saadaanko sitä herneestä sitä hyötyä siinä tuossa tähkärehussa, että olisiko se valakkoinen vähän kovempi siinä, ettei tarvitsisi niin paljon rypsiä käyttää. Ja muuten se niin fysiologisesti ja muuten on, kun sitä ajettiin, niin se on paljon tikkusempaa kuin joku tuommoinen ohra kasvustona koko viljana ajettu. Että jos se vaan ei ole vettynyt se korsi, niin todennäköisesti se toimii paremmin kuin tuo pelkkä ohratähkärehu. Ingrid on hernelajikin. Mä oon muutamia muitakin kokeillut, mutta minun mielestä ne on niinku, ei oo samanlaatuisia. Eikä samalla lailla anna satoa. Eivät ole niin satoa varmoja aina. Jees. Jos ei tässä vaiheessa nyt tule Markukselle enää lisää kysymyksiä, niin voidaan siirtyä tuohon ruokinnan näkökulmaan ja Rantala viljan tuulentumisastekorjuussa, niin voin kertoa siinä, että viikkoinen puinti, että niin pitkälle odotetaan se tähtää, että on jyvää, että se ei vaan pääse yhtään kavoamaan, että kräkkärin kanssa ajetaan se. Eli mahdollisimman valmis jyvää, mutta semmoinen, että mitä saadaan ajosilippurilla litiisettyä kuitenkin. Silloin se hävittää siitä sen sokerin pois siitä ja muuttaa sen tärkkelyksessä energiaa. No, Jouni laittoi vielä tuonne. Jounille herneenpalakoja tekee melko alas. No, ei tuossa Ingridissä ole ainakaan semmoista ongelmaa, että se tekisi niin alas. Se tekee kohtuu ylös siltä vehnän seassa, että se on noin puolet ja puolet olustaa. Niin kyllä sitä joutuu niin kuin semmoinen noin 20 senttiä ehkä madaltamaan sitä alaspäin niin kuin käytännössä tai 10 verrattuna niin kuin pelkkä ohra ajamisessa. Kuinka 4 korjuuta vaikuttaa nurmen talavehtimiseen, onko tästä kokemuksia? No ei ole henkilökohtaista kokemusta, mutta en minä ole ymmärrä, että miten se muulla tavalla vaikuttaisi, että onhan siellä ennenkin puhdistusniittiä tehty, on saatettu 4 katkaistua tehdä jonkun muun syyn takia ja siitä huolimatta se on talavehtinut. Ja sitten jos se syksyllä on vaikka myöhään se korjaaminen, niin ei se ainakaan 3 korjuussakaan ollut mikään ongelma ikään näissä asioissa. En tiedä. Ja kyllä ne on aika paljon ulkomailla ajia sitä 4 korjua. En ymmärrä, miksei se Suomessa voi talavehtiä. Mutta mä en olekaan asiantuntija siitä asiasta. Vielä tuli yksi kysymys tuohon. Oletko laskenut tälle kustannuksia, kun korjuuta enemmän? En ole laskenut, mutta niin kuin edellisessä esityksessä se, että ajosilippuri syöpii ja kärrit ajia tonneja. Se on käytännössä se karhotus ja niitto, mitä käytännössä mennään 1 kerran enemmän. Mutta se, että polttoaineen kulutus on huomattavasti pienempää ja ykkösrehussakaan ei tarvitse korjata niin kuin lakoheiniä ja muuta, jolloin sitten taas vaahit on paljon pienempiä ja enemmän on rasituksella koneet, niin kuin on se karhotinkin paljon rasituksia enemmän, kun siirretään paljon enemmän niin kuin kiloja siellä ja ne on hittaampaa. Että mä en ole niin kuin nähnyt mitään muuta kuin hyviä puolia tässä ja uskon, että se on niin kuin aika mitätön niin sanotusti
omilla koneilla tehtynä se 1 korjuu enemmän. Ei ole vielä keretty laskea, että varmaan lasketaan talven aikaa. Mutta ajallisesti, jos laitetaan aikaikkunaan nämä kaikki, niin aika on aivan täysin sama. Korjattiinko 3 rehua vai 4 rehua. Yleensä ei tarvita vielä edes väliajua niin paljon niitä kärrejäkään, kuin mitä 3 korjuussa tarvitaan. Siinä on perusta. Kyllä. Nyt ei taida tulla enää kysymyksiä, niin mennään ruokinnan näkökulmaan. Ja Jouni taas ollakin jo linjoilla, niin annetaan puheenvuoro Jounille. Joo, hei kaikille. Minä olen Jouni Rantala. Taistelen nykyään tämmöisen Rehuksin logon alla ja pitkään olin ProAgrialla. Kattelin noita teitä nimiä tuolta, niin kyllä on paljon tuttuja linjoilla ja minä kerron teille ruokinnan suunnitteluun liittyen sitä, että miten eri säilörehuja huomioidaan, onko eroja, onko sillä väliä, että sato on 4 tekoa. Osa jutuista on minun omia mielipiteitäni ja osa on varmaan ihan täyttä faktaa. Puhutakaa aina sitten väliin, jos mä puhun jotakin aivan sekavia. Laitan tuon kameran pois. Mulla on tämmöinen karvainen naama, ei yhtä karvainen kuin Makkela oli mutta melkein. Esitys varmaan näkyy. Saku, kyllä. Pitäisi näkyä, näkyy varmaan sullekin. Joo, itse asiassa. Mulla on täällä niin monta näyttöä täällä työhuoneessa, että mä oon vähän hämilläni, mitä näkyy kellekin, mutta mä vaan puhun. Okei, säilörehut ruokinnan suunnittelussa, ja mä ajattelin, että jos voidaan nykyajan ruokinnan suunnittelusta puhua, niin katsotaan myös vähän historiaa. Me kaikki muistamme ne ajat, kun ensimmäinen niitto ruokittiin aina lypsylehmille, ja toinen niitto oli sitten niin sanottu joutokarjan rehu. Jotkut teki sitä 3. niittoa, ja se oli yleensä märkää ongelmarehua, kun sitä varmaan Kelasilppurilla väännettiin vähän turhan myöhään syksyllä. Kukaan ei ollut kuullutkaan 4. niitosta. Jos tehtiin koko viljaa, harvat teki aiemmin, niin se oli sitä tyvestä niitettyä olkea, jossa oli kovia jyviä, jotka ei sulanut lehmässä. Latvarehu, minä käytän nyt tämmöistä kuin latvarehu, eli tämä on se tähkärehu. Kukaan on ollut kuullutkaan. Apilotten kanssa oli aina ongelmia, ja maissisäilörehua oli joku nähnyt ulkomailla joskus. Ja tämmöinen tilanne oli aika pitkälti vielä 20 vuotta sitten. Säilörehuja luokiteltiin näin, ja ruokinnan suunnittelussa niistä ajateltiin näin. Jos oli joku ennakkoajatus, niin homma oli melkein tällainen. Ja tällä hetkellä niin kuin ekaniitot, olette varmaan kaikki maidontuottajat törmänneet tähän ongelmaan ja ruokinnan suunnittelijat, että ensimmäisen niiton säilörehut toimii laskelmissa aivan niin kuin briljantisti. Ne menee laskentaa hienosti. Resepteistä tulee niin kuin täydellisiä. Mutta sitten on olemassa joku salainen ainesosa X, että niin kuin maitoa ei tule, vaikka pitäisi tulla. Ja tämä tuntuu olevan niin kuin läpi koko Suomen ongelma, ihan tuolta niin kuin etelärannikolta Ranualle asti ainakin, niin törmätään tällaiseen ongelmaan hyvin usein. Kakkosniitto on esimerkkejä, että se on ollut tilan paras rehu. Maitotuotos on ollut korkein. Sitten on paljon, että se on ollut aivan kauheaa. Sitä kun on laitettu vähän, niin maidot on tyrehtynyt. Yllätystä on nyt tuossa, että ennen vaikka se 3. niitot oli niitä vaikeita,
niin nyt on ollut äärimmäisen hyviä ruokintoja, sellaisia, että kolmas niitto on ollut ainut rehu. Pelkällä puhtaalla kolmosella, eikä välttämättä ole lisätty edes kuitua. Neljännen niiton rehuja ei minullekaan ole kauhean paljon työpöydälle tänne pölähtänyt, mutta mitä on tullut, niin ne on analyysiltään hyvin lähellä kolmatta tekoa. Ja mitä tuo Kalle ja Markus tuossa näytti omia arvojaan, niin minun mielestä teillähän se oli just näin. Että ei se nelonen eronnut sieltä kolmosesta, ja kun teilläkin oli hyvät nuo niin kuin niittoajat, kasvuajat oli kuukautta joka sadolla, niin ei se nelonen pölähtänyt sieltä niin kuin lukuarvoissa mitenkään negatiivisesti esille. Sitten tuo latvarehuja kirjoitin tuohon, että näähän on yleensä, nämä on joku 70-85% tuoresäilyttyä viljaa ja loppu on olkea. Mutta kun katselin noita tein sängen pituuksia tai lyhyyksiä, niin teillä se ehkä on viljaa 60, olkea 40. Ja sama pystyy päättelemään ehkä siitä niin kuin tärkkelyspitoisuudesta. Et ne on ollut aika olkisia, mutta tuohon on niin kuin taktiikkana, että jos säilörehujen NDF jää matalalle, niin silloinhan tuo latvarehu kuuluu tehdäkin niin kuin lyhyen sänkeen. Et se pitää varmaan päättää siinä niin kuin sitä rehua tehdessä, että miten paljon haluaa siihen kuitua suhteessa viljaan. Että tämä on niin sen pitäisi olla. Näitä on nyt ruvennut tulleen. Joskus 15 vuotta aikaa oli se eka buumi, että näitä tehtiin ja sitten se vähän unohtuu. Nyt on taas tullut. Mä oon kaikille antanut tämmöisen toiveen, että ottakaa sitä rehua sieltä siilosta ja joku päivä seulotte sen erikseen. Tutkitaan siitä, paljonko siinä on viljaa ja paljonko on olkea. Siitä olisi ruokinnan suunnittelun kannalta hyötyä, että tarkistettaisiin, että paljonko menee siitä viljaa ja paljonko olkea. Tuo rehuanalyysi antaa sen kokonaistuloksen ehkä oikein. Mutta jos tiedettäisiin tarkat suhteet, niin tilannetta voitaisiin tarkentaa. Seuraava. Ja. Optimointiohjelmahan on siitä hyvä, että kun sinne annetaan niin kuin nämä rehuanalyysit, kaikki tilan rehut, sen jälkeen painetaan nappulaa, niin sehän antaa oikean vastauksen. Että tämä on aika helppoa tämä suunnittelutyö. Etenkin karjakompassi on hyvä tässä. Sehän suosittelee säilörehuille oikeat käyttömäärät ja oikeat täydennysrehut perustuen sen rehuanalyysiin. Ja se osaa myös niin kuin päättää ne maksimisyönnit. Eli miten paljon säilörehua lehmään mahtuu. Ja se toimii hyvin. Ne on siis fiksuja nämä ohjelmistot. Semmoinen siinä on, että nämähän laskee sitten täsmälleen niillä tiedoilla ja niille rajoille, jotka käyttäjä on sinne antanut. Eli se on matemaattinen robotti. Se ei niin kuin, sillä ei ole mielikuvitusta eikä huumorintajua, että jos siellä analyysillä on jotakin omituisia rehuarvoja, niin se ohjelma kyllä ne huomaa, sitten se hylkää sitä rehua, käyttää liian vähän tai liian paljon. Ja sitten kun tulee näitä erikoisia säilörehuja, joita on just vaikka apilat, sinimailaset, ehkä joku kuiduton neljäs niitto tai tällainen tähkärehu, niin silloin se ohjelma menee ymmälleen. Se alkaa ehdottelemaan jotakin semmoisia vastauksia, joita niin kuin, ihmissilmä kertoo, että nyt laskit väärin, mutta kone inttää, että hän on oikeassa.
Jostain syystä laitin tuohon tuommoisen kuvan, nyt en enää muista, että miksi tuossa on, mutta siinä on rehuanalyysin kuva ja sokeri näkyy olevan punaisella ja muuten aika hyvä rehu. Mulla oli sitten joku viisaus, mä oon unohtanut. Vaihdetaan äkkiä Saku diaa. Sitten mitä niin ruokinnan suunnittelija tekee eli vaikka minä kun siinä roolissa osan aikaani täällä istun tai kuka on ammattimainen suunnittelija ProAgrialla alla, niin mitä me sitten osataan. Tekoälyhän meidät kohta korvaa kun sinne se oppii parhaillaan tekoäly osaa laskea jo todella hyviä suunnitelmia. Kohta varmaan vielä parempia. Mutta mitä me siis teemme, niin osataan kyseenalaistaa säilörehunäytteiden edustavuutta. Usein epäillään sitä, että onko se kuiva-aineprosentti siellä rehuilla oikein. Jos siellä on väärä kuiva-aineprosentti, niin silloinhan appeet lasketaan väärin. Samoin arvioidaan ehkä pilaantumista aistinvaraisesti, eli haistellaan tai katsellaan. Ja konehan ei tästä tiedä mitään, se luottaa siihen pelkkään analyysiin. Sitten uskalletaan muuttaa niitä ohjelmiin annettuja raja-arvoja ammattimaisesti tai arvaamalla. Myös tehdään sitä, että pakotetaan erityyppisiä säilörehuja suunnitelmaan varastojen tai muiden tarpeiden perusteella. Ohjelmahan ottaa aina halvimman tai sopivimman rehun ja hylkää muut. Ja tuo suunnittelija sitten pakottaa niitä sinne pyöröpaalin päivässä tai 2 paalia tai 7 paalia. Miten onkaan, reagoidaan, loogisia korjauksia tehdään. Ja sitten meillä on vielä se taito, että osataan kertoa, että milloin se ruokinta on vaarassa liukua ihan oikeasti sinne tapporajalle ja sen yli. Koska kyllähän aina niin kuin suunnitteluohjelmien rajat on säädetty niin, että riskejä vältetään. Tyypillisiä rajoja nyt mitä on, niin on tietty lehmillä kuituraja, kuidun minimi tulee vastaan varmasti kolmansilla ja neljäsillä niitoilla. Toinen on se tärkkelys, joka haukkaa yli. Jos käytetään näitä latvarehuja reilusti ja lisätään sitten vielä viljaa. Semmosina niin kuin raja-arvona mietitään tärkkelyksellä, yleensä on joku 220, taitaa olla semmoinen yleisesti hyväksytty yläraja, mutta tein tuossa viime keväällä yhden appeen, jossa oli tärkkelys 300. Ja lehmät voi aivan mainiosti, niille on mitään hätää ja ne on terveitä ja rasva on 4,8. NDF:lle pidetään alarajana 250. Alin, jonka on laskenut, on ollut 178. Lehmillä ei ollut mitään hätää, rasvat oli korkealla, elämä oli aivan ihanaa. Eli tämän verran niitä uskalletaan korjata suuntaan tai toiseen. Ja suunnittelulla etsitään minimi- ja maksimitaso ja totuus on välissä. Seuraava dia. Tämä on tärkeää nyt muistaa tässä, kun on 3. ja 4. satoa pohditaan, niin Suomi on siis tosi pitkä maa. Et oliko se, Kallehan asuu jossain Pohjanmaan suunnalla ja Makke tässä Kuopion korkeudella. Suomi jatkuu tästä tuonne ylöspäin paljon, et en sitten tiedä, että miten korkealla Suomessa on vielä järkevää edes pohtia 4. niiton tekemistä. Jossainhan se raja tulee vastaan. Meillä on täällä alueita, joilla ei onnistu niin 3. tekoon, niin älkää te vaan niin ylhäällä Suomessa haaveilko tästä 4. teosta.
Että pitää katsoa vähän karttaa ennen kuin, niin kuin innostuu liikaa. Semmoisia on suunnittelussa tulee vastaan, että etenkin niin kivennäistasot heittelee erittäin paljon näiden eri tekojen välillä, vaikka käytössä ei edes ole apilaa. Tuossa nuo analyysit, jotka on tuohon poiminut, niin nämä on yhden savolaistilan eka, toka ja kolmas niitto, ja tilalla ei taatusti ole apilaa yhtään. Ne on kaikki myrkytetty pois, jos yksikin on sinne kasvanut, ja siitä huolimatta kalsiumit on hyppinyt tuonne 6 kolmannella teolla, ja magnesiumihan elää usein vieläkin enemmän kuin mitä tässä nyt näkyy. Ja suunnittelun kannalta niin ne kivennäispitoisuudet on aina tärkeitä, koska niiden perusteella pystytään selvittämään, mikäli ruokinnassa tai lehmien tuotoksessa on jotakin kummallisuuksia tai käytöksessä, niin sitä painotan, että jos ottakaa aina kivennäisnäytteet ja vielä enemmän niillä on tarvetta, jos siirrytte näihin tämmöisiin johonkin neljän korjun taktiikkaan. Uskon, että kasvinviljelyihmisetkin pystyy sen perusteella päättelemään sit jotakin siitä kasvusta ja ehkä talvehtimisen mahdollisuuksista. Ja muutenkin tästä tarvitaan tätä tietoa, jos nämä menetelmät lähtee enemmän niin kuin yleistyyn, niin saataisiin aineistoa sinne, että mitä nämä rehut sit oikeasti on. Ja tuo ilmeisesti, ketkä tässä nyt tilalliset näyttikin analyysejä, niin heillä oli, eikös vaan ollutkin, oliko niissä, mutta se on niinku tärkeää. Ja varmaan, mutta tuossa on viljelytekniikasta mietin, että tämä voi mennä vikaan, jos ostetaan vaan sieltä hankkijalta sen samaa siemen kuin aina ennenkin ja viljellään samalla tavalla kuin aina ennenkin, niin näähän on niin kuin 3 niiton seoksia todennäköisesti, jota niin kuin käytetään. Ja sitten jos tehdään sen 4. niitto, niin me emme tiedä yhtään mikä se on se lopputulos. Et siinä on niitä vaaroja. Että tämä vaatii varmaan niin kuin pitempiaikaisen suunnittelun, että tämä lähtee onnistuu. Seuraavaa. Joo. Mutta tämä on siis näin yksinkertaista tämä ruokinnan suunnittelullinen näkökohta 4. niiton säilörehuun, että kun siitä saadaan analyysi, niin me osataan se laskea sinne suunnitelmaan. Se menee ohjelmien mielestä mukaan niiden arvojensa perusteella, jota sillä niin kuin on. Et se ei käyttäydy laskennassa mitenkään erilaisesti, kunhan ne vaan on niin kuin järkevissä suhteissa keskenään, niin kuin kuitu, energia, valkuainen. Jos tuo on se pahin mahdollinen juttu, älkää tämmöistä vaan tuottako, että semmoista rehua, että missä on hyvin alhainen kuitu ja samaan aikaan matala raakavalkuaine ja sitten jostakin syystä korkea magnesium. Koska tämä on niin kuin ripulilääkkeen resepti. Siis ummetus poistuu niin kuin, ja erittäin vaikea korjata edes niin kuin rahalla. Tämmöisiä on joitakin ollut optimaalinen käyttömäärä on helpolla niin kuin 0 kiloa, mutta sitten jos sitä on 1 000 000 kiloa varastossa, niin se on sinne työnnettävää.
työnnettävä. Ja tuo, jos muistatte näitä kaavoja, tuossa on tuommoinen päässälaskukaava, että NDF-kuitu, niin sehän päättää siis kokonaisruokinnan väkirehuprosentin maksimin. Eli mikä on NDF-prosentti, vaikka 50 tai 52, 54 on aika tyypillisiä, niin väkirehuprosentti ei saisi olla paljon sitä korkeampi. Ja mitä tässä näytettiin rehuanalyysiin, niin teillähän oli kaikilla rehuilla, paitsi siinä Kallella oli jossain alle 500, mutta muut oli kaikki yli 500, niin siellä on niin kuin mahdollisuuksia näihin 50% väkirehuannoksiin, jotka on aika lailla tyypillisiä robottitiloilla kokonaisruokinnassa. Oliko siellä vielä joku dia? Yksi. Tuommoisen poimeen tuohon ja hirveän hyvä rehu. Tämä on ollut niin kuin, oliko se 31–32 päivän kasvuaika oli taikka niittoväli oli 1–2, 2–3 ja 3–4 ja säätilat suosi. Se tehtiin niin kuin ajallaan ja lopputulos on niin kuin tuommoinen ruokinnan suunnittelija märkä uni, eli kaikki on kohdallaan. Ja tällä kyseisellä rehulla niin tätä syötettiin semmoisella reseptillä, että tätä länttättiin lehmille, olikohan se 14 kiloa kuiva-ainetta. Sitten siinä oli jotakin karkeata tikkua, kilo kuiva-ainetta, ohraa 9 kiloa luonnonpainossa ja rypsiä 2. Eli paljon viljaa suhteessa rypsiin. Sitten oli robotilta joku ulkomaalaisen firman täysrehu ja lehmät lypsi jotakin 4, 5, 4, 6. Eli se onnistui niin, että tällainen 4. teko oli niin kuin ihan päärehuna. Ja niin nuo luvutkin kertoo, että lupa oli tehdä 50% väkirehuasteella korkeatuottoisen karjan ruokinnan. Se tehtiin ja se onnistui. Rypsimäärää pienennettiin, koska tuossa oli raakavalkoinen korkealla ja sekin niin kuin onnistui. Tärkkelystasot oli aika korkealla, mutta se ei haitannut lehmiä. Ihan niin kuin vastaus kysymykseen, miten ruokitaan 4 tekoja, niin otetaan analyysi, lasketaan ne sinne ihan tavallisesti. Homma toimii, on toiminut. Kuka rehua korjaa, niin hänen täytyy olla huolellinen, niin kuin aina. Mutta tässä oli tämä minun juttuni. Me ollaan kaikki oltu nopeampia, Saku, kun sä luulit. Jokainen on alittanut oman aikansa ja minä toimin sitten niin kuin samoin kuin muutkin. Nyt voi kysyä. Kiitos Jouni esityksestä ja siinä oli hyvää pohdintaa myös mukana. Ja, Nevalaisen Heidi on kysynyt, että mitä vaaroja ajattelet 3 niiton seoksessa olevan 4 niiton korjuussa? No kyllä mä niin kuin pelkään, siis kun me muistetaan vanhoilta ajoilta sitä, että kun oli ennen niitä 2 niiton lajikkeita, käytettiin hyvin paljon täällä Savossa. Tästä on ehkä se 20 vuotta aikaa ennen kuin tuli sitten ne etelän tyypin timoteit vuosituhannen vaihteessa tänne, niin kyllähän se oli sellaista moskaa se 3. niiton sato niillä lajikkeilla. Nykyäänhän kun on vaihdettu siihen 3 niiton lajikkeisiin, niin se 3. sato on hyvä. Niin mä niin kuin mietin, että jos siellä on niin kuin, väärän tyyppiset lajikkeet, niin tuleeko sitten 4. sellaista, missä kuitu on 400
Ja siinä on se, niin kuin se riski. Mut mä en siis tiedä tästä viljelypuolesta niin paljon, että uskaltaisin sanoa, että tuossa on se riski. Ja apila kuolee nyt varmaan neljän niiton korjuussa, kun se meinaa 3:sakin kuolla, mutta sehän riippuu siitä niin kuin paljon siitä lannoitusstrategiasta ehkä apilalla. Mutta sehän menee, jos se menee tietty siihen niin kuin oikeaan apilan niittoikkunaan siellä syksyllä, niin ehkä se ei sitä vahingoita. Onko se, että syyskuun ekalla viikolla ei saa niittää apilaa, tai siinähän oli ainakin ennen joku tällainen, mutta mä en sitä muista. En osaa Heidi sulle tämän paremmin vastata, osasinko ollenkaan? Tuohon liittyen varmaan seuraavassa esityksessä voi vielä tulla tuohon Sari ja Markku palata tuohon Heidin kysymykseen. Siellä on Välti Ollilla käsi pystyssä. Joo, siihen tähkärehun niittokorkeuteen ja mitä tuo analyysi meillä oli, niin oikeasti nyt tehdään silippuria, niin pystyy antaa hyvinkin kommenttia asiahan, niin ainakaan kapellon suora niitto päällä ei oikein korkeammalta saanut edes kerättyä, että jos koitti niittää korkeammalta, niin se jotenkin keräskö se sitä tähkää sitten niin paljon vaan siihen keskelle ja rupesi nakkaamaan sitä niin kuin karheena eteenpäin, että tuo on oikeastaan se, mitä ainakaan sellaisella niittokone suora niitto päällä niin kuin pystyy, että varmaan jos korkeammalta haluaa, niin sitten pitäisi olla puimurin pöytä. Ja sitten tuohon seosasiaan, niin meillä on niin kuin käytännössä, mitä tänä vuonna tehtiin nuo rehut, niin se on aivan itse tehty seos, niin kuin, tai teetetty seos, mutta 3 niittoa ajatellen, että nyt tämän vuoden siemenet, mitä tuossa nyt laitoinkin tuonne chattiin, niin siinä on pikkasen England Rye-hennan osuutta lisätty. Tuolla asia kommenttia tästä päälle. Joo, kiitos. Sitten oli Markuksella käsi pystyssä. Joo, tuosta sängen korkeudesta kanssa, että se on niittävällä, eli laadasniittävällä suoraniitto päällä, niin se sängen korkeus on tuossa, ja mitä vihantaa enemmän se on, niin sen alempaa se joutuu ajamaan, että meillä on klaasin suoraniitto päällä oleva tuo, niin ei mitään mahdollisuuksia ole, että sen mitä enemmän vihreitä on siitä, niin sen alempaa joutuu ajamaan, ja sen ylempää pystyy ajamaan, mitä valmiimpaa se on. Mutta aika likelle tuossa mikä oli kuva, niin pystyy ajamaan pikkusen korkeammaltakin välissä, mikä oli vähän valmiimpi, että tuo lohko ei ollut niin valmis siitä. Ja noista mun mielestä enemmänkin on se tärkeää, että niin kuin ennenkinhän tehtiin sitä, niin kuin, että jos 3 niitolla tehtiin sitä kolmas säälörehu oli sitä märkkää mätöstä, niin se johtui siitä, että todennäköisesti yritettiin tehdä 2 sattoa, mutta sitten kuitenkin tehtiin kuitenkin se 3, että se ei ollut niin kuin suunnitelmallista ennen se millään tavalla se 3. kassadon korjuu niin sanotusti, mutta sitten sen jälkeen, kun se ruvettiin suunnittelemaan 3. sadolle ne aikaikkunat ja muut, niin silloin kun ne tasoitetaan ne aikaikkunat ja muut, niin silloin minun mielestä nuo niin kuin rehuarvot ja kivennäisaineet ja muut pysyy tasaisempana. Ja tuossa Jounin kuvasta vaan katsoin, että se missä oli se kalsiumi noussut hirveän korkeaksi, niin se D-arvo oli taas hirveän korkea. Eli se oli vähän niin kuin käytännössä ehkä liian aikaisen käyty korjaamassa, ja silloin se on se kalsiumitaso noussut sinne sitten taas. Ne ainakin vaikuttaa minun mielestä, mitä minä olen seurannut siitä, että mutta jos se pidetään tasaisena niin kuin sitä 4 viikkoa, että se on niin kuin se kasvi on niin kuin kasvanut hyvin, että sitä ei korjata pelkkää sitä niin kuin semmoista 20 senttiä sitä pellolta. Niin silloin niitä vaaroja ei niin paljon tule. Hyvä, kiitoksia. Hyviä kokemuskommentteja. Jos ei tähän enää tule, niin voitaisiin mennä nurmikasveihin ja Sari Perällä ja Markku Niskanen, niin olkaa hyvä.
Joo, moi vaan mun puolesta. Eli Perälän Sari, osuuskunta Maito Suomelta. Toimin täällä säilörehu- ja nurmiasiantuntijana ja Markun kanssa tosiaan ollaan työstetty tätä meidän esitystä ja tässä laitan tuosta tämän oman kameran kohta kiinni, mutta haluaako Markku esitellä tässä vaiheessa? No joo, voimme täältä esitellä saman tien, niin pannaan munkin kamera auki. Niin. Elikkä Niskasen Markku olen ja tosiaan Sarin kanssa on tätä esitystä tuossa tehty ja minun vastuualueella, eli olen tutkijana Luonnonvarakeskuksessa ja mulla on vastuualueena nämä ollut jo aika pitkään nämä nurmikasvien viralliset lajikekokeet ja katsotaan niitä tuloksia tässä sitten lyhyesti kun ensin tuo Sari esittelee tuon oman osuutensa. Niin. Pannaan kamera kiinni nyt, niin Sari voi aloittaa. Hyvä, kiitos. No joo, tähän oli tosi kiva kuunnella näitä esityksiä, mitkä on, ja tässä varmaan vähän samoja elementtejä, mutta pohditaan sitten enempi vielä noiden eri nurmikasvilajien ominaisuuksia sitten tässä 4 niitossa. Ja tähän diaan olen poiminut nyt 2 tällaista tilaesimerkkiä. Nämä on eri tiloilta, mutta kuitenkin nämä on tästä Pohjanmaan alueelta. Ja ensimmäisenä voitaisiin tuolta vasemmalta puolen ehkä niittorytmitystä katsoa. Markus nosti hyvin esille tämän suunnitelmallisuuden siihen, että silloin kun meillä on tämä 4 korjuuta, niin se täytyy olla niin kuin suunnitelmallista sitten, millä aikavälillä ne niitot tehdään ja lähinnä sitten myös se, että missä vaiheessa se ensimmäinen niitto tehdään, että me saadaan sitten sinne 4. niittoon sitten riittävästi sitä tavallaan kasvuaikaa, mutta myös sitten niin, että se ei mene valtavan pitkälle sinne myöhään syksyyn. Ja vuodet ei tietysti ole veljeksiä ihan täysin keskenään, että vaikka on sitten tietty suunnitelma sen niittorytmityksen osalta, niin siellä varmaan ne kasvukauden olosuhteet voi vaikuttaa. Ja esimerkiksi tässä vasemmalla alhaalla tämä niittorytmi 2025 esimerkki, niin toi huomio erityisesti tuohon ensimmäisen ja toisen niiton välillä, niin tällä tilalla niin ei ollut kuin noin 3 viikkoa, eli käytännössä siitä tulee 22 päivää, mikä oli sitten tämä niittoväli, että silloin kun kasvuolosuhteet on nurmelle erittäin optimaaliset, siellä riittää ravinteita ja lämpötila ja kosteusolosuhteet on hyvät, niin se kasvuhan on lähes räjähdysmäistä tuossa alkukesällä. Ja tässä on sitten myös näitä nurmiseosesimerkkejä, ja on tässä noussut esille, että tyypillisestihän nämä 4 korjuun tiloilla, mitä itse olen nähnyt, niin pohjautuu juuri näihin 3 sadon korjuun, eli ne on hyvin tyypillisiä sellaisia, mitkä soveltuu tuohon 3 korjuuseen. Ja tuossa Markku sitten vähän tarkastelee tarkemmin sitä, että mitä se tarkoittaa sitten niin kuin tuossa, jos niillä on niin kuin 4 korjuuta. Mutta edelleen itse ajattelisin ainakin, että toi timoteivaltaisuus näillä meidän nurmiseoksilla on varmasti syytä pitää, vaikka tehdään se 4 korjuuta, koska timotei, sen kasvuominaisuudet siinä kevään kasvun lähdössä, ne on aivan ylivoimaiset verrattuna noihin muihin kasvilajeihin, että me ei sitä kevään loistavaa kasvuolosuhdetta siellä menetetä, niin siinä mielessä näen, että se timotein osuus varmaan siellä täytyy se 50% siellä seoksessa kuitenkin olla. Mutta se sitten, että mikä on se timotei-lajike, niin siihen varmaan sitä huomiota täytyy erityisesti kiinnittää. Voidaan siirtyä seuraavaan diaan. Tässä on sitten, eli tämä tosiaan täältä Pohjanmaalta, ja tässä on tämä tästä kakkosesimerkistä tältä kesältä, että minkälaiset sadot sitten on tullut näiltä eka, toisen ja 3. ja 4. sadon osalta. Ja
tässä vaiheessa ehkä haluaisin korostaa myös tätä näiden rehujen, että jos tuosta katsotaan tätä säilönnällistä laatua, niin tällä tilalla on aivan erinomaisen hyvin onnistuttu näiden rehujen säilönnässä. Että jos niin kuin ajatellaan sitä, että me halutaan korjata sellaista hyvin ravinteikasta nurmea, jossa on korkea sulavuus, on aika nuorta, siellä voi olla myös sitten tuo korkea valkuaispitoisuus näissä nurmiheinissä, niin silloin sinne tulee haastetta siihen säilönnän onnistumiseen, mutta silloin kun se säilöntä tehdään huolella, niin me saadaan kyllä ne ravintoaineet siellä sitten säilymään ja pysymään mukana sinne ruokintaan asti. Ja tässä varmaan hyvin samoin, miten tuossa Olli ja Markus toi esille niitä heidän tiloilla olevia analyysituloksia. Ensimmäisen sadon osalta tällä tilalla erittäin korkea sulavuus ja energiapitoisuus. Sitten haasteeksi ehkä tässä myös, vaikka toi ensimmäisen ja toisen niiton väli on hyvin lyhyt, niin siellä sulavuus yllättäen kuitenkin 22 päivän niittovälillä niin on 685. Energia-arvo kyllä on toi 11, mutta ehkä aavistuksen jää siitä, mitä niin kuin on tavoiteltu. Ja samoin tuo kolmannen sadon osalta, mutta tässä sitten 4. niitto on ollut tuolla elokuun loppupuolella, niin siellä sitten taas toi energia-arvo on hieman korkeampi. Ja valkuaisethan näissä on hyvä, että ehkä jopa tuossa ensimmäisen sadon osalta niin on jopa turhankin korkea, että siinä olisiko sitten ollut tarve, että jos muutaman päivän olisi odottanut, että olisi ehkä sitten hiukan saanut laskemaan korkeaa raakavalkuaista, mutta monestihan näissä on sitten sääolosuhteet, siellä voi painaa, että jos siellä on epävakainen hetki tulossa niin, ja näyttää viikon eteenpäin siltä, niin sitten on moni tehnyt sen päätöksen, että korjataan sitten aikaisemmassa vaiheessa. Ja syönti-indeksithän näissä on aika kovat kyllä kaikissa, että näyttää siltä, että ihan hyvää laatua tulee. Sitten voidaan näin ja sitten mennään näihin lajikeasioihin. Markku, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Eli jatketaan. Tässä on jo vähän näitä lajikkeitakin sivuttuja näitä lajikekysymyksiä ja lajikysymyksiä, niin kokosin tuohon nyt pari tai kolme diaa tuosta vähän niin kuin tämmöisen ajatusten herättämiseksi. Eli viralliset lajikekokeet, ehkä niistä kannattaa tässä muutama sana sanoa, eli taustatietoa näistä, eli nämä lajikekokeethan on tällaisia, missä testataan näitä uusien lajikkeiden viljelyarvoa ennen kuin ne tulevat sinne viljelijäkäyttöön. Ja näitä testataan tosiaan ympäri Suomea, eli meillä on aina tällainen 10 vuoden laskentaperiodi näissä kokeissa. Eli 10 vuoden tulokset laitetaan yhteen ja niistä sitten lasketaan erilaisia arvoja. Ja näitä tulkinnassa on nyt näitä kuvia, mitä näytän, niin on tietysti huomioitava. Tuossa jo tuli esille, että Suomihan on todella pitkä maa ja nämä arvot ovat kaikkien kokeiden keskiarvoja tai tämmöisiä estimaatteja. Eli siellä on tuloksia Etelä-Suomesta, Jokioisista, tai meillä on 8 koepaikalla näitä kokeita. Aivan Etelä-Suomen tai eteläisin paikka on täällä Jokioisilla, missä mä itse asiassa tällä hetkellä istun, niin täällä on eteläisimmät kokeet tällä hetkellä ja sitten pohjoisimmat kokeet on tuolla Tervolassa, eli siellä Kemin ja Rovaniemen puolessa välissä. Eli tämä on nyt muistettava, että nämä on tällaisen laajan aineiston yhteenvetoja. Toki tuolla meillä sitten tietysti näitähän saa sitten myös viljelyvyöhykkeitä, mutta tässä yhteydessä ajattelin, että
katsotaan näitä yleisiä tuloksia, eli se näistä on nyt huomioitava. Ja tuohon sitten kokosin tuollaisia noista lajikekokeista niin kuin tuon ensimmäisen niiton sulavuudet ja sitten tuo tähkäletulo, eli mitenkä nuo lajikkeet, meillähän siellä tosiaan se ensimmäinen sato, niin sieltä katsotaan se tähkäletulo, eli miten ne lajikkeet tulevat tähkäle, eli se niin kuin kuvaa tavallaan sitä lajikkeen aikaisuutta, ja tuo sininen viiva tuossa kertoo miten nuo lajikkeet tulevat tähkäle, eli tuo tähkintähän lasketaan siitä ensimmäinen 5 päiviä siihen, kun se tulee tähkälle se koeruutu, ja tuossa on tietysti huomioitava, että tuossa on tosiaan koko Suomen keskiarvot, eli jos meillä nyt sitä ajatellaan sitä korjuutakin, miten se menee, niin tietysti täällä Jokioisilla korjuu jo tapahtuu tuossa kesäkuun ensimmäisellä viikolla, mutta sitten Tervolassa jo mennään tuonne yli juhannuksen, eli siinä on tosi pitkä se korjuu se ikkuna, jos ajatellaan niin kuin koko Suomea. Mutta tuossa nyt tosiaan, jos ajatellaan, mitä mä tällä kuvalla nyt ajattelin kertoa, niin tuossa on tuo sulavuus, eli siellä on nuo aikaiset lajikkeet, jotka tulee aikaisin. Meillähän niin kuin tehdään tämä niitto joka ihan teknistä syistä, eli se tehdään niin kuin yhtä aikaa koko kokeelle, eli emme poimi tuolta semmoisia aikaisia lajikkeita tai myöhäisiä lajikkeita, vaan kaikki niitetään sillä lailla yhtä aikaa. Se on ihan tällainen koetekninen juttu, koska se poiminta olisi sitten aika hankalaa ja sitten se aiheuttaisi yhä pahenevia ongelmia siihen laskentaan, niin on päädytty siihen, että on järkevintä tehdä yhdenaikainen korjuu, eli periaatteessa kaikki ovat oikeastaan tulleet jo tähkälle, ja tietysti nuo aikaisemmat lajikkeet, niiden tuo sulavuus on tuossa ensimmäisessä sadossa jo niin kuin ruvennut laskemaan, ja sitten tietysti nuo myöhäisemmät lajikkeet, jotka tulevat myöhemmin tähkälle, niin niillä sitten tuo sulavuus on hieman korkeampi. Tavoite meillä on tässä ollut se 680-700, no se siitä on pikkusen jääty kun tuossa pitkän ajan keskiarvossa, että siellä on 675 ehkä nuo alimmat ja on siellä alle 670kin, mutta että se on niin kuin se tavoite. Nadalla tuo menee niin kuin, tai tuolla Timoteillähän tuo menee nyt aika selkeästi, että aikaiset lajikkeet ja niiden sulavuus on heikompi tuossa yhdenaikaisessa korjuussa, mutta sitten nadoilla niin tilanne ei ole aivan niin selkeä, että siellä on nuo myöhäisimmät tai nuo kaikkein myöhäisimmät lajikkeet ovat noita ruokonatoja, eli Pirkitta ja Retu ja Eleonora ja Karoliina, niin näette, että vaikka ne on kohtuu myöhään, niin kun se tähkintä niillä alkaa, tai se röyhylle tulo, niin ne sulavuudet ovat tuossa ekassa niitossa kuitenkin jääneet vähän niin kuin matalaksi. Ja se voi tietysti johtua myös siitä, että tämä meidän systeemi saattaa vähän niin kuin vääristää niiden oikea-aikaista korjuuta, että kun ne muodostavat aika heikostikin välillä niitä röyhyjä, ja se voi sitten havainnointiakin vaikeuttaa, että ne ehkä saavat tässä meidän systeemissä niin kuin pikkusen liian myöhään tuon tähkinän, eli niitä kyllä ehkä todennäköisesti pitäisi aikaisemmin pystyisi korjaamaan kuin tässä meidän systeemissä, että tuo sulavuus säilyisi. Mutta se on tosiaan aika hankalata, kun usein kun olen itsekin niitä havaintoja tehnyt noista, niin siellä sitten saattaa se näyttää, ettei siellä ole paljon röyhyjä, mutta kuitenkin sitä korsiutumista on jo ehkä sitten alkanut siinä. Ja ne ei välttämättä aina muodostakaan niitä röyhyjä joka vuosi, että sitä tähkälle tuloa aina niin kuin vaikuttaa se havainto, mutta tämmöinen on tämä eka, ja meillähän ei tosiaan näissä lajikekokeissa on se 3 niittoa ollut se vakio tällä hetkellä, paitsi tuolla Lapissa ja joskus myös tuolla Sotkamon toimipisteessä niin on tehty 2 niittoa, mutta muuten meillä tehdään 3 niiton taktiikalla nämä lajikekokeet. Jos ajatellaan nyt sitten ihan tosiaan lajikevalintaa, ja kun siellä katsoin teidän niitä, miten aikaisin se tapahtuu se korjuu, niin tietysti tämmöiset aikaisin tähkälle tulevat lajikkeet ehkä soveltuvat sitten paremmin
tähän aikaiseen korjuuseen. Eli niillä on vielä ei ole laatu on kunnossa ja sitten satoakin on jo muodostunut sitten. Ja kuiva-aine ehkä vähän alkaa jo noustakin siinä sitten. Mutta pannaanpa seuraava kuva. Eli tähän sitten tätä jälkikasvukykyä, eli mitä sitten tapahtuu, kun ensimmäinen niitto on tehty, niin meillähän äsken puhuttiin niistä pohjoisen ja eteläisen tyypin lajikkeista, ja tietysti se keskeisin ero ehkä tässä eteläisen ja pohjoisen tyypin lajikkeessa on nimenomaan tämä jälkikasvukyky, eli nämä niin sanotut, meillähän on vähän tällaisia, ei tämä ihan näin mustavalkoinen tämä jako ole, että on monenlaisia välivaiheita siinä pohjoisen ja eteläisen tyypin lajikkeessa, mutta tietysti pääjako on se, että nämä eteläisen tyypin lajikkeet, niin niiden se toisen ja kolmannen ja se neljännenkin niiton sadon muodostus on sitten, niin kuin, eli niiden satopotentiaali perustuu siihen voimakkaaseen jälkikasvuun, ja sellaisia meillä on ollut tuo Greenstad, ja nykyisin siellä on aika montakin muutakin lajiketta, joilla on aika voimakas jälkikasvukyky. Siellä on Diandraa ja Liljeruusta ja Raakkelia, ja Dorothy alkaa olla tuommoinen, se ei ole aivan niin hyvä jälkikasvukyky, mutta että näillä lajikkeilla on niin kuin se satopotentiaali perustuu siihen jälkikasvuun. Ja sitten tietysti tuolla natapuolellahan näkyy nuo ruokonadat tuolla, että niillä on tyypillisesti tuo ensimmäinen niitto jää vähän niin kuin jopa selvästikin alle riippuen vähän se nurmen iästä, niin alle nurminatojen, mutta sitten tuo toinen satohan niillä on sitten se toinen ja kolmas sato, se missä se muodostuu se sato, se kokonaissato, suuri kokonaissato. Eli niiden satopotentiaali perustuu siihen useampaan korjuuseen. Siellä on nyt nuo uudet Eleonora ja Pirkitta, jotka on nyt tullut, olisikohan ne nyt pari vuotta olleet jo siellä lajikeluettelosta, mutta niistä ei taida vielä olla siementä saatavilla, mutta sitten siellä on tuo Karoliine ja Retu, jotka on noita vähän vanhempia, mutta tuosta tosiaan näette, tuo sininen osuus on sitä jälkikasvua ja tuo punainen osuus on sitä ensimmäistä niittoa. No pannaan sitten seuraava. No niin, täällä. No noista sulavuuksista on puhuttu ja itse asiassa nämä lajikekokeetkin aika hyvin tukevat, kun mä äsken katsoin noita sulavuustuloksia, niin ensimmäinen niittohan on aika sellainen, se sulavuus laskee, kun se korsiutuminen lisääntyy ja tähkiä alkaa tulla, niin se on aika niin kuin selkeä. No sitten näissä lajikekokeissa on tyypillisesti, kun näitä on nyt laskin tosiaan pitkän ajan tuloksia, niin tyypillisesti tuo toisen sadon, tuo punainen, niin nuo sulavuudet on jäänyt mataliksi ja mikäli mä nyt niitä analyysiäkin äsken katsoin, niin tilanne on sama, eli se toinen ja kolmas niitto, mikä ehkä vastaa meillä nyt toista niittoa, joka sitten tehdään tuolla heinä-elokuun vaihteessa, niin sulavuudet ovat jääneet mataliksi, mutta sitten taas tuo kolmannen niiton sulavuudet, varsinkin tuolla Timoteilla, on ollut hyvinkin korkeita, että siellä on yli 700 ollut tuo sulavuus, että siinä on niin kuin aika hyvällä tasolla nimenomaan tuo kolmas niitto, ja tässä systeemissä, mitä te esitteli äsken, niin tuo kolmas niittohan ajoittuu suurin piirtein samaan aikaan kuin se neljäs niitto siinä neljän niiton systeemissä, eli vähän niin kuin tietysti alueesta riippuen, niin tuo kolmas niitto näissä meidän lajikekokeissa, niin yleensä se kyllä menee niin kuin joko ihan elokuun loppuun tai sitten tuonne syyskuun alkupuolelle. Ja nadoilla on vähän niin kuin tuommoinen samanlainen tilanne. No tuossa puhuttiin myös niistä puna-apiloista, mulla ei ole nyt niistä sen ihmeempiä, niistä en nyt ehtinyt niitä tuloksia kasata, mutta että miten se kestää sitä myöhäistä korjuuta. Sehän on ollut se suositus, vanha suositus, en tiedä kuinka vanha se on, että se niitettäisiin niin kuin viimeistään siinä elokuun puolella se vähän niin kuin maantieteellisestä alueesta riippuen, niin elokuun loppupuolella tai elokuun puolessa välissä se viimeinen niitto, mutta meillä on nyt lajikekokeissa käynyt sillä tavalla useana vuonna, että
että jouduttiin näitä suosituksia nyt vähän muuttamaan, eli siellä on nyt myös tehty sitä 3. korjuuta puna-apilalla, eli se korjuu on sitten sinne syyskuulle ajoitettu, koska ne on niin valtavasti ruvenneet nämä uudet lajikkeet tuottamaan sitä massaa vielä syyskuulla ja on ollut nämä syksytkin aika pitkiä, niin on ollut melkein pakko mennä siihen, että ei jää sitä valtavaa kuloa sinne koeruudulle, niin on nyt sitten muutamana vuonna jo, ja muutettiin tosiaan sitä ohjeistustakin, että voi tehdä 2 tai 3 niittoa, ja kyllä nyt on tietysti semmoinen näppituntuma näyttäisi olevan, että ei sillä 3. niitolla ole ollut kuitenkaan siihen talvehtimiseen, vaikka se on sitten syyskuulla tehty, niin ollut kuitenkaan sitten semmoista ainakaan kovin suurta negatiivista vaikutusta, että tässä on varmaan nämä vuodet vähän muuttuneet lämpimimmiksi ja ehkä nuo lajikkeetkin ovat muuttuneet nyt pikkusen erilaisiksi. Mutta jos tietysti tällainen, mitä lajiketta nyt sitten tähän 4 niittoon, niin kyllähän kai se on lähdettävä siitä, että näitä lajikkeita, joilla on se voimakas semmoinen jälkikasvukyky, niin että se satopotentiaali saadaan jaetuksi myös sinne 2., 3. ja 4. niittoon, niin niitähän sitä kannattaa varmaan tässä suosia tässä 4 niiton taktiikassa. Tämä oli tosiaan, mua tähän pyydettiin tästä ja tässä keskusteltiin Maaningankin tutkijoiden kanssa, että tätähän ei ole niin kuin tätä 4 niiton tällaista strategiaa ei ole niin kuin tutkittu. Meillähän ei ole niin kuin sellaista tutkimusta nyt tehty, että miten jos tehdään 4 niittoa. Niin tämä on tosiaan vähän tällaista spekulaatiota tällä hetkellä, että mikä se on. Ja nämä viljelijän kokemukset ovat tietysti tässä nyt niin kuin avainasemassa tällä hetkellä, mutta ei meillä niin kuin oikein Suomessa ole tällä hetkellä tutkittua tietoa. Ja tietysti noiden muiden maiden tuloksia on vähän aina hankala tänne, kun meillä on kuitenkin nämä kasvukaudet niin erilaisia verrattuna esimerkiksi jonnekin Saksaan tai tuonne Tanskaan ja Etelä-Ruotsiinkin, mitä voisi ehkä niin kuin vertailla, että ne on niin kuin kovin erilaisia, että tässä varmaan nyt tarvittaisiin tällaista tutkimusta nimenomaan tämän 4 niiton strategian suhteen. Mutta sitten tietysti, jos te noita lajikekokeita haluatte, niitä tuloksia, eli nähdä, ja siellä on monenlaista jakoa vyöhykkeisiin ja tämän tyylisiä jakoja ja lisää näitä tuloksia, niin nehän nyt kyllä löytyy, kun googlaa tuolta, Googlella parhaiten löytyy, kun laittaa lajikekokeet ja sitten sieltä tulee ensimmäisenä Google-hakuun tämä viralliset lajikekokeet ja sieltä sitten löytyy näitä monenlaisia tulostaulukoita nurmien lisäksi myös tietysti kaikista muistakin kasveista, mutta siellä on nämä vuosittaiset aineistot saatavilla ja tämän vuoden aineistoa siellä ei vielä ole tietenkään, kun tämä laskenta on kesken, mutta nekin valmistuu tässä ennen joulua sinne. Niin se on hyvä tietopankki sitten näistä lajikekysymyksistä. Mutta ei mulla tainnut tässä olla tämän enempi kalvoja. Joo, mä voisin Markku tuohon kommentoida, kun nämä viralliset lajikekokeet, niin niissähän sitten on myös se talvehtiminen siellä huomioidaan, Joo. niin eikö niin, että nämä, mitkä nyt näissä virallisissa kokeissa on ollut, niin ne on ainakin sillä lailla kohtuullisen turvallisia käyttää, että niistä tiedetään siitä talvehtimisesta, että sitten jos lähdetään hakemaan muita lajeja viljelyyn, niin jos niitä ei ole Suomessa testattu, niin mitäs niiden osalta sitten? Joo, kyllä, juuri näin, että nimenomaan näistähän me se talvehtiminen katsotaan, eli se talvituhoprosentti sieltä määritetään keväällä ja olet aivan oikeassa, että juuri että ei tänne luetteloon pääse, jos on huono talvehtija, että se on yksi tärkeä semmoinen valintakriteeri siinä, kun niitä uusia lajikkeita sitten esitellään sinne kasvilajikelautakunnalle ja hehän tietysti tekevät sen lopullisen päätöksen, mutta siellä on niin kuin aika tarkat rajat siinä talvehtimisessa ja ei toki kauheasti meillä edes tarjota näihin lajikekokeisiin. Timoteita en kyllä harvemmin muistan, että se talvehtiminen on ollut ongelma, että nämä on yleensä niin kuin kun nämä on näitä aika paljon tietysti pohjoismaista jalostettuja lajikkeita, niin aika selvästi jo hyviä talvehtimaan, että enempi sitten tulee
ehkä tuolla natapuolella on ollut semmoista, että on niitä sitä tarjontaa ollut sieltä eteläisimmiltä vyöhykkeiltä ja sitten varsinkin tietysti tuo Englannin raiheena on ollut semmoinen, että sieltä aina sitten Keski-Euroopasta lähetetään testaukseen lajikkeita ja toivotaan parasta, että ne täällä talvehtivat, mutta yleensä siinä on sitten jossain vaiheessa käynyt huonosti, että eka vuosi voi vielä mennä, mutta toinen ja kolmas vuosi voi sitten olla täystuho, että siinä mielessä nämä lajikkeet, jotka on hyväksytty tähän lajikeluetteloon, niin on kyllä niin kuin turvallisia valintoja niittipä 3 tai 4, että Hyvä juttu. Minä kiitän tässä vaiheessa kaikkia esittäjiä ja osallistujia. Ja tässä olisi hetki vielä kysymyksille, jos tulee vielä chattiin. Haluaako Markku tai Sari vielä tuohon Heidin kysymykseen? Vähän ehkä sivuuttiinkin kyllä, mutta että mitä vaaroja ajattelette 3 niiton seoksessa olevan 4 niiton korjuus? no mulle tulee tietysti se apila mieleen, että mitenkä sille sitten käy, mutta se on tietysti tosiaan nyt näyttää, että nämä syksyt ovat hieman muuttuneet, että siitäkin varmaan kyllä sitä tutkimusta tarvittaisiin. Ja tietysti näistä seoksista, että nämähän nyt on tosiaan tämmöisiä puhdaskasvustoja, mitä me tässä lajikekokeissa testataan, että sehän niissä seoksissa tietysti se kasvilaji valikko tai se muuttuu niin kuin siinä kasvukauden aikana, että mikä laji siellä on sitten niin kuin vallalla missäkin sadossa, niin se on varmaan yksi sellainen tutkittava aihe, että Joo, ja tuohon liittyen, kun siellä vaihtelee sitten varmasti se, että mitkä kasvilajit siellä on kullakin sadolla sitten niin kuin pääroolissa, niin sitten myös ne kasvukauden vaihtelevat olosuhteet voi olla hyvinkin kuivaa välistä ja näin, niin tässä tuli nyt Jounin puheenvuorossa hyvin esille se, että ne kivennäisanalyysit kyllä kannattaa ottaa, että aina kun on, ja meillä ei oikeastaan ole ollut kuin näitä poikkeavia olosuhteita, niin siellä voi olla sitten todellakin ne kivennäiset ihan mitä tahansa, että niitä kyllä kannattaa niin kuin seurata sitten, että ei pääse mitään yllätyksiä muodostumaan. Kyllä. Täällä vielä tuli Heidiltä, että mitä lajikkeita siis voisi käyttää 4 niittoon? Mitä suosittelisit tänne Pohjois-Karjalaan top 3 lajikkeet? No kyllä mä varmaan niin kuin lähtisin näistä aikaisista ja kovan, ja jos sitä 4 niittoa ajattelee, että se jälkikasvukyky on kunnossa, eli se olisi varmaan tämmöiset Grinstad, Timoteen puolelta Grinstad, Torothu, Raakel, Liljeruus, jotka ovat niin kuin ehkä tällaisia, ja Diantrakin vielä, jotka ovat niin kuin semmoisia voimakkaan jälkikasvukyvyn omaavia lajikkeita, ja tietysti sitten tuolta natapuolelta tietysti, jos sitä ajatellaan, haluaa sitä satoa, niin korkeita satoja, niin sitten tietysti pitää ehkä miettiä, että miten tuo ruokonata sitten, että siitähän on vähän niin kuin osalla ehkä hyviä kokemuksia, osa ei siitä niin tykkää, mutta tietysti satopotentiaali on korkea, mutta se laatu on sitten vähän aina, varsinkin tuossa ekassa niitossa, niin pikkunen pullonkaula näiden lajien kohdalla, näihin lajikkeiden, näihin ruokonatalajikkeiden kohdalla. Että tällä lailla mä nyt tähän vastaisin, että kannattaa käydä näitä lajikekokeiden tuloksia vähän kurkkaamassa, mutta kyllä Pohjois-Karjalassa niin ei näissä tosiaan yleensä niin kuin tämä talvehtiminen, jos ajatellaan, että kun sitten etsitään näitä talvehtimiseroja, niin parhaiten ne lajikkeiden väliset talvehtimiserot tulevat esille vasta siellä Rovaniemellä itse asiassa ja sitten ehkä siellä Sotkamossakin välistä, mutta kyllä muualla Suomessa nämä lajikkeiden väliset erot talvehtimisessa ovat niin kuin kohtuu pieniä. Että.
se ei ole ehkä se kynnyskysymys, mutta tietysti Pohjoinen Suomi on vähän eri. Kyllä. Otetaan vielä Markuksella käsi pystyssä, niin sano vaan. Niin, henkilökohtainen mielipide siihen noihin lajikkeisiin, jotka ovat todella voimakkaasti jälkikasvukyvyn lajikkeita. Eli puhutaan Timothée Greenstad ja sitten näitä ruokonatal-lajikkeet, niin henkilökohtainen mielipide ja mitä itse olen testannut niitä lajikkeita, niin jos haluaa DE-arvon yli 700 siihen säilörehulle, niin suosittelen ihan henkilökohtaisesti omilla niin kuin maaperillä testaamaan sen, että onko se edes 20 senttiä kasvaneena kanssa DE-arvo yli 700. Että jos se on niin kuin se ideologia siinä 400 korjuussa, että päästään DE-arvo mahdollisimman korkeaksi, niin silloin kannattaa oikeasti kokeilla näitä nopeasti jälkikasvukykyisiä lajikkeita, mutta niissä voi joutua pettymään, että se DE-arvo on 20-senttisenäkin vain 680. Tämä on tämmöinen omakohtainen kokemus. En tiedä, tällä muulla varmaan ei semmoista kokemusta voi olla, mutta se on henkilökohtainen mielipide tähän asiaan. Sen takia itse käytän hyvin sulavia Timothée-lajikkeita ja mahdollisimman vähän ruokonattaa. Joo, tämä oli kyllä ihan hyvä huomio, niin kuin nyt minustakin tietysti tosiaan tuloksistakin nähtiin, että ja ehkä se juuri on se toinen ja kolmas sato saattaa olla se ongelmallisin, että ehkä nämä, no Greenstad on kyllä sellainen lajike, mä olen jossain niitä käppyröitä nähnyt, että senhän sulavuus laskee niin kuin nopeasti esimerkiksi siinä kevätkin sadossa, että näissä on myös semmoisia eroja, joita ei tässä lajikekokeessa pysty selvittämään, että mitenkä se niin kuin se sulavuus tavallaan se ajanfunktiona, tai sen, jos sitä siirretään sitä korjuajan kohtaan, niin toisilla se laskee vähän nopeammin kuin toisilla. Ja Greenstad on sellainen lajike, että sillä se laskee niin kuin nopeammin kuin ehkä näillä tämmöisillä, joilla on korkeat sulavuudet. Et siinä on todella niihin lajikkeiden välillä eroja, ja tämä on varmaan niin kuin vähän jokaisen tilan mietittävä itse, että mitä hakee sillä 4 liitolla, että tämä oli ihan hyvä kommentti tähän asiaan. Kyllä. Selvästi kiinnostusta herättää ja kysymyksiä tulee vielä varmasti jatkossakin tähän aiheeseen liittyen. Ja nyt ollaan sen verran jo yliajalla, täytyy lopettaa, ja kiitos vielä puhujille ja osallistujille. Joo, kiitoksia kaikille.